Teadaanne ohutusest reisijatele. Häiresignaal koosneb 7 lühikesest ja 1 pikast signaalist. Seda signaali antakse laeva häirekelladega. Kuuldes signaali peavad reisijad viivitamatult minema lähimasse kogunemiskohta 6. tekil. Võimalusel riietuge soojalt. Päästevestid asuvad kogunemiskohtades. Päästevestide selga panemise juhised leiad kajutitest ja välistekilt. Tähelepanu! Iga kajuti ukse siseküljel on skeem, mis näitab, kus asub lähim väljapääs. Tulekahju korral suletakse laeva tulekindlad uksed. Kui ruum on suitsu täis, siis võimalusel vältige selle läbimist. Hoidke end võimalikult põranda ligi. Jälgides rohelist valgusriba ja suunavaid nooli, liikuge lähima väljapääsuni. Järgige meeskonna korraldusi. Lõpetuseks tuleohutusest. Kajutites suitsetamine on keelatud. Suitsetamine on lubatud ainult välistekkidel ja selleks ette nähtud kohtades. Ärge kunagi visake sigaretti paberikorvi. Kasutage ainult spetsiaalseid tuhadoose, mis asuvad välistekkidel. Kui keegi soovib saada rohkem informatsiooni laeva päästevarustuse kohta, siis on laeva meeskond meeleldi nõus teid igakülgselt abistama. Täname tähelepanu eest ja soovime teille meeldivat reisi. Tervetuloa MS Victorialle. Tämä on turvallisuustiedotus matkustajille. Hätätilanteessa kuulette laivan kaiuttimista ja kelloista toistuvan yleishälytyksen, joka koostuu 7 lyhyestä äänimerkistä sekä niitä seuraavasta pitkästä äänimerkistä. Kuullessanne yleishälytyksen siirtykää välittömästi kokoontumisasemille kannelle 6. Pelastusliivit sijaitsevat kokoontumisasemilla. Pelastusliivien pukeutumisohjeet löytyvät hyteistä ja ulkokannelta. Huomio! Hyteissänne on oven sisäpuolella evakuointikaavio, mihin on merkitty kokoontumisasemanne ja mikä on nopein reitti sinne. Tulipalon sattuessa laivan paloovet sulkeutuvat. Yrittäkää välttää tiloja, joissa on savua. Pysykää mahdollisimman matalalla, seuratkaa vihreää valonauhaa ja suuntanuolia siirtyessänne kokoontumisasemille. Noudattakaa miehistön antamia ohjeita. Tupakointi hyteissä on kielletty. Tupakointi on sallittu vain ulkokannella ja siihen erityisesti osoitetuissa tiloissa. Älkää koskaan heittäkö tupakantumppeja mereen, sillä tuuli voi kantaa ne takaisin laivalle. Älkää myöskään heittäkö tumppeja roskakoreihin. Laittakaa tumpit vain niille tarkoitettuihin tuhkakuppeihin ulkokannella. Tarvittaessa saatte lisätietoja laivan pelastautumisvälineiden käytöstä laivan henkilökunnalta. Kiitos ja mukavaa matkan jatkoa. Welcome aboard MS Victoria. This is a message about safety on board. The general safety alarm consists of 7 short and 1 long signals given by the ship's alarm bells. When the alarm sounds, go to the nearest assembly station on deck 6. Dress warmly if possible. Follow the instructions given by the crew. Life jackets are stored at the assembly stations. You can find instructions for life jackets in the cabins, at the assembly stations, and on the open deck. Attention, there is a plan on the inside of every cabin door with directions to the nearest exit. If there is a fire on board, the ship's fire doors will be closed. If there is a smoke-filled area, avoid passing through it. Crouch down and keep close to the floor. Follow the lighted green stripe and pointed arrows that will lead you to the nearest exit. Follow the instructions given by the crew. Finally, a few words about fire safety on board. Never smoke in cabins. Smoking is allowed on the open decks and specially designated areas. Never throw a cigarette overboard. Wind can carry it back on board again. Do not throw cigarette butts into waste paper baskets. Use only the special ashtrays on the open decks. If you want more information about the ship's life-saving equipment, the crew will be glad to assist you. Thank you for your attention, and we wish you a pleasant voyage. Tere tulemast reisilaev Victoria pardale. Saabume Helsingi sadamasse kell 16.
Tuletame teile meelde, et reisi ajal on autotekil viibimine rangelt keelatud. Suitsetamine on lubatud vaid selleks ette nähtud kohtades. Tähelepanu vanemad, ärge jätke lapsi ilma järelevalveta. Kapten meeskonnaga soovib teile meeldivat merereisi. Hyvät matkustajat, tervetuloa laivalle MS Victoria. Saavumme Helsingin satamaan kello 16.00. Muistutamme, että oleskelu laivan autokannella on matkan aikana kielletty. Tupakointi on sallittu vain siihen tarkoitetussa paikoissa ulkokannella. Huomio vanhemmat. Älkää jättäkö lapsia ilman valvontaa. Kapteeni miehistöineen toivottaa teille viihtyisää merimatkaa. Dear passengers, welcome on board MS Victoria. We will arrive at the port of Helsinki at 4 p.m. We would like to remind you that it is strictly prohibited to stay on the car deck during the voyage. Smoking is only allowed in permitted areas on the open deck. Attention parents, keep an eye on your children. The captain with his crew wishes you a pleasant voyage.